Ja tervetuloa Rotsvoksia, tänään meillä mättökalenterissa kokkaillaan aivan jäätämä Big Mac pizza ja sen tekemiseen tarvitaan tämän näköiset jäätävät ainekset. Kokkaillaan uskomattoman kokoinen Big Mac pizza, ei se nyt ole uskomattoman kokoinen, niin. Sunnuntai kuiva hiivaa, pikkusen suola kurkkuja tosta tolleen ja sitten pikkusen salaattia, erikoisvehnijauhoa, sitten aioli tommosta valkosipulikastiketta, suolaa, metsäpippureita, no niin. Come on. Sitten uudestaan alusta oliiviöljyä, sinappia, Välimeren tommoset systeemit tuosta noin ja sitten pikkusen täysmajoneesia ja sokeri. Oho, melkein katkes koko jumalautettua. Tuo jos katkeaa, niin video on bad pilalla. Eikö jo hajonnut roskapönttö? Voi kakka, munhan sitten alkaa tekemään sitä pohjaa, eikä tätä. No voi kutsuma nimi sanoisinko. Sitten otetaan maailman perse. Sitten otetaan maailman puhut. Tutkitaanpas internetistä kuinka paljon on. 160 milli. Sokeria 2 teelusikallista. Sokeria 2 teelusikallista. Sokeria 2 teelusikallista. Sitten mitä tää jauhoja 225. Opettelen nyt vittu puhumaan. Puntari vittu. No ei oo perkele paljon. Sitä aitoa neitsyt yljyy. Tosi mielenkiintoinen tuoksu, ihan omena mehulle tuoksu. Mitä helvetti? Jos heitetään näyttäis vähän siltä nämä helvetin elmukelmukkeet. Välttämättä heitetä mitään. Yritetään saada se tälle ilmatiiviiksi nykyajan kelmut ihan, en sanoa mistä. Mut siellä, uudestaan perkele. Sit uudestaan kippo. Mahtuukohan tää mihinkään niinku paistimaan? Jos otat vittu pippuria, niin onko sitä pakko levitä pitkin pöytiä aina? Uskomatonta paprikamauhetta. Valkosipulimauste. Oho. Aika jees. Nyt oli kyllä kova. Pitäisikö sitä jotenkin kuvata? Sitten pikkusen siistitään. Mitäs me sitten tehdään? Nyt siinä on niinku kaikki. Pizzapohja pyöreäksi lisää majoneesi sörsseliä. Miten tuosta nyt teet pizzapohjan? Lalalalalala. Pikkusen tosta jauhoja vähän pöydälle. Mitä tulle tupsahti. Mä todella toivon, että tuo kamera nauhoittaa. Tuo päälle pihi. Lisää majoneesi sörsseliä. Pikkusen siirretään. Noin. Mitä sieltä paljastuu? Ollut jonkun aikaa jo. No mitä selität? Paska juttua tässä. Sitten käydään reunat räpi. Sinne vaan. Heitetään tonne ihan ylös. Se on todella ylällä tuolla, niin ylällä kuin menee. Sitten tätä meidän soosia, pistänpä pussiin. Ja tuoli sua tarvitse. Ai että. Ihan kuin hampurilainen. Näin tehtiin oma tekemä Big Mac, pizza ja toi näyttää oikeesti jostain Heseestä tai jostain. Siis todella hyvän näköinen. Siis toi näyttää oikeesti semmosesta paikasta tilatulta. Ja tässä muuta ei meidän sitä Roitsvoks kiittää ja kuittaa näihin kuvia näihin tunne!